Hyvä huomenta, ihanat baleriinat. Olen Olga ja minun ohjelmani sydämeltä sydämelle. Tervetuloa tanssijat. Sanallinen ja liikuva ravintola hyvää makua kutsua sinua. Sanallinen ja liikuva baleriinan aamupala. Nousuko heti kysymys, miksi sanallinen? Koska me yhdessä heti aamulla harjoittelemme puhua positiivisesti. O tanssijat, sinun sanat, mitä sinä puhut heti aamulla, rakentaa koko sinun päivää. Ja aloitamme tanssijat. Me, balerinat, nousemme aamulla. Astuimme heti korkealla puolivarpaille, selkä suora, leuka hieman ylös. Koko meidän ruumi ojentuna ylös. Ja sanomme itselle äänelle, minun kohtalo on menestys. Juuri näin opetettu ammattilainen tanssija puhua. Juuri näin taitoluistelijat puhuvat aina. Heitä on opetettu tavalla. He heti katselevat tulevaisuus ja he rakentaa omalla sanoilla oma elämää. Ja nyt on tullut aika meille, ihanille ballerinoille, puhua samalla tavalla. Aamulla heti minun kohtalo, menestys. Minä menesty tänään, juuri tänään minä menesty. Minun kohtalo on menestys. Mahtava sana. Saako tarjolla sinulle sanallinen pirttely? Astumme uuden päivän ja juomme sitä pirttelyä iloinen. Olin jo tänään päättänyt olla iloinen. Olin iloinen tänään. Olga, kuinka minä voin tänään olla iloinen? Minulla on niin paljon kokeita. Minulla on niin paljon asioita. Me päätämme itse. Juuri tänään olin iloinen. Juuri tänään minä astun uuden päivän ja olin iloinen. Juuri nyt olin iloinen. Ihana pirttely. Olin iloinen. Juuri tänään. Ja tanssijat aloitavat liikuva puoli. Ottamme tuki ja aloitamme jalkoja asento numero 1. Ja heti battement tendu eteen, oikea suljettuna, vasen suljettuna, releve, 1, 2, 3, coupé, 1, 2, 3, coupé toiselle jalolle, 1, 2, 3, lasketa alas, nousemme taas, releve, coupé, toiselle jalolle, coupé. Heti voi kokeilla tässä aamulla ointa jalka taaksinpäin. Arabeskiin. Ja sinä astut korkealla puolivarpaille. Ja arabesk on 45 korkeus. Jalka pala passee. Ja laske eteenpäin. Jalkoasento numero 5. Battement jeté. Aloitamme 45 korkeus. 2 kertaa eteenpäin. Heitto. Suljettuna, heito, suljettuna, heito 90 kolmas kertaa. Lasketa 1, 2, suljettuna. Teet käännös, battement jeté, 45 korkeus, toinen jalka, heito, suljettuna, heito, suljettuna ja 90 korkeus. 1, 2, 3, ointa nilka vielä enemmän, suljettuna. Jalkoasento numero 2. Grand plié. Nousut ylös. Cambre eteenpäin. Ja korkealla puolivarpaille nousut ylös ja cambre taaksinpäin. Ja tanssijat
Olis jos mahtavaa, jos joka aamu sinä menet sivulle ja heität jalka sivulle per jalka ainakin 20 kertaa. Oikea jalka ja vasen jalka, muistatko, ilomielellä. Justi juomme hieno pirttilö, olin tänään iloinen. Teen kaikki asiat ilomielellä. Ilomielellä teen, kun heität jalka 20 kertaa. Haluttais voi tehdä lisäksi 4 fuete, jalkosento numero 5. Haluttais sinä voit tehdä vielä chagmet pigues 10 kertaa. Glissat, siirtyminen eteenpäin 10 kertaa ja aloitat uudestaan. Batmanten du eteen, releve, coupe, sarjat voi toistua, mutta tärkeää on tanssijat, että sinä teet kaikki huolellisesti, hyvin keskittynä, ilomielellä. Muista, baletti tekee sinulle hyvää. Liikunta nosta sinua ja sinun sanat rakentaa sinun elämää. Teidän kanssasi oli Olga. Nähdä. Moikka!